Kalliokoski ottaa nyt kakkospaikan ja tiukkaa taistelua nyt, kun taitetaan ensimmäistä kertaa sitten tuonne alalenkille. Sääennustuksia tuossa katselin, kuten varmasti te moni muukin olette niitä tänään katsoneet, ja se kertoi sitä, että tässä aamupäivällä saattaa tunnin verran tulla vettä, mutta sitten kun päivä tästä edistyy, niin vesisade ainakin pitäisi häipyä ja pientä pilvisyyttä on, ja kenties sitten aurinkokin alkaa paistella tuossa iltapäivän aikana ja illaksi aurinkoista. Eli uskon siinä ja luotan siihen, että se saadaan vietyä tämän pikkukuuron jälkeen sitten täysin kuivassa ja toivottavasti vaikka vielä aurinkoisessakin kelissä. Jimi Kalliomäki, Roni Kalliokoski, Valtteri Koski, Atte Kari, Jimi Kalliomäki, Maiju Niemi siinä järjestys tällä hetkellä. Maiju Niemi, kilpailija numero 143, 9-vuotias Maiju edustaa Jalasjärven moottorikerhourheiluautoilijoita Beat Racing-tiimissä. Kilpailee Maiju. Tietysti koulua käy. Ja autona on tuo Crosskart R4 ja hän on kahdenlaisia tässä, eli Maiju on 9-vuotias, niin Maiju ajaa tuollaisella kuristetulla 125-vuotiaisella Crosskartilla. Palkkamallinen Maiju pääsi 2 kertaa, ensimmäisen kerran tuolla heti Hyvinkäällä, kun palkittiin erikseen juniorluokan kuljettajat, ja toisen kerran sitten kansallisen rallycross-kilpailun yhteydessä Kauhajoella, ja siellä Maiju sai paljon harjoitusta kilpailun lähdöistä. Yhteistyökumppanit Maiju Niemellä, AB Niemi Oy, Beat Racing Team, Suokonen Oy, Kummisetä, Antin Auto Oy, Katin Konstit, Kankari Steel, Suupojan Akku ja Rengas, Konevuokraamo Rentti, Milwaukee, Bakho, Lakioiden Hydro, Isojon Konehalli, EPM Metsä, Kone Penttilä Oy, Parturikampaamo Komian Tähäre, Teboil, Betonikoneet.com, Kylmäkoskeet Virtanen, Jukajan Ristikko ja Kome Oy. Suuri kiitos kaikille yhteistyökumppanille, näin kertoo sitten Maiju Niemi. Sieltä 7-3. Jimi Kalliomäki poimii tästä lähtövoiton, Roni Kalliokoski 2, Valtteri Koski 3, ja kyllä täytyy sanoa, että nämä ajat painuu alle tuon edellisen lähdön, koska tuo saderadan kasteli. Jimi Kalliomäki menee 5. aika 2.38.364. Eli 2.38.364, ja Leevi Lassila on ykkönen nyt sitten tässä ensimmäisessä alkuerässä.